Eli moro moro vaan kaikille, se on Ile täällä ja tänään me kuvataan Onnin kanssa semmoista runiskuuttausta. Ja sääntöinä on se, että toisen runia pitää yrittää. Tai toisen runista pitää tehdä parempi runi. Niin. Ja runi. Sitten jos toinen saa paremman, niin toinen saa kirjaimen. Ja kaksi kirjaimista. Ja kaksi kirjainta, eli SC. Ja mennään videon pariin. No niin, eli tilanne on nyt 1-0. Mulle tuli kirjain. Niin, eli siis Ile käyttää riidua, niin se tekee. Se yrittää kolmannen kerran vielä. Onko jotain sanottavaa kameralla? Eli on nyt 1-1 ja se on mun vuoro tehdä runi. Peli päättyi mun voittoon 2-1 ja muistakaa tilata, tykätä ja kommentoida ja kavereita tilaa mun kanavaa ja seuraa meitä somessa, me nähdään seuraavalla kerralla. Tilatkaa se kanava, niin me saadaan 200 tilaajaa. Ja spessu. Ja sitten tulee spesiaaleja. Moro!